Missä? Okei. No niin. Mikä tässä? Mikä ongelma? Tuossa kuvassa on 2 nakkia, tossa on 2 nakkia. Säännöt on vaan. Nakkia. Saako sulta tää puolikkaat annoksia? Eli jos mä otan purilaisen, niin onko se sit Nakkia. paljon liistä saa? 6 liistä saa. Vai onko se vaan 2? No joo. Ei Nikon kanssa pidetä hodareista. Tuuks mä sinne vai tuut sä ulos? Mitä? Tuuks mä sinne vai tuut sä ulos? Ei mitään hätää, neuvotellaan. Luulet ovenaa tähän nimiin. Tuolla tavalla pano internetillä tuttuja tuosteita. Ja eihän hän voi vaan. Hän ei vaadi mitään. En ollut varma. Tykkääkö Hodareista. tässä varmuuden vuoksi? Päärynät ripillä. Sori, itse. Neuvottelee sinun parhaaksesi. Puhu luottamusmiehellesi ja liity mukaan. Kummi niiläiselle heipsumat tauluu.